ensimmäisen joulukalenteriluukun pariin. Ja tänään mä näytän teille, että jos mä lähdetään johonkin reissuun, näyttelyihin tai ihan mihin vaan, niin pilkku otetaan mukaan, niin miten mä sisustan, tai niinku, miten mä laitan sen boksiin ja miten mä sisustan sen boksin. Ja tähän verkko-osaan tulee juomapullo kiinni, mutta tällä kertaa mä en nyt jaksa sitä laittaa siihen.